Toinen luku. Rasumihin heräsi seuraavana aamuna kello 8 totisena ja huolestuneena. Monta uutta, ennen aavistamatonta kysymystä ahdisti häntä avattuaan silmänsä. Hän ei ollut koskaan ennen päiväänsä siten aloittanut. Hän muisti erittäin tarkasti, mitä hänelle oli tapahtunut edellisenä päivänä. Hän käsitti, että jotakin aivan tavatonta oli tapahtunut, ja että hän oli saanut vaikutuksen, joka ei ollut yhtään niiden kaltainen, joita hän ennen oli tuntenut. Mutta samalla hän käsitti myöskin, ettei ollut vähintäkään toivoa siitä, että tuo mielikuva, joka oli tarttunut hänen päähänsä, koskaan toteutuisi. Toivo siitä onnesta, jota hän tavoitti, näytti hänestä niin epäilyttävältä, että hän häpesi paljasta ajatustakin siitä ja koetti kiinnittää huomiotaan lähempiin huoliin ja tehtäviin, joita tuo kirottu eilispäivä oli tuonut mukanaan. Eilispäivän muistoista ahdisti häntä eniten se, että hän oli ollut niin kurja ja ilkeä. Tällä hän ei tarkoittanut ainoastaan päihtynyttä tilansa, vaan erittäinkin sitä, että hän nuoren tytön läsnä ollessa oli tuhmuudesta, äkkipikaisesta mustasukkaisuudesta ja huomioon ottamatta hänen tunteitaan hyökännyt hänen sulhoaan vastaan, vaikkei hän tarkoin tuntenut heidän keskinäisiä suhteitaan ja velvollisuuksiaan, eikä itse miestä. Ja mikä oikeus hänellä sitä paitsi oli tuomita tätä ihmistä niin kevytmielisesti ja pikaisesti? Kuka oli käskenyt hänen olemaan tuomarina? Ja oliko ajateltavissa, että olento sellainen kuin Avdotja Romanovna saattaisi heittäytyä kelvottomalle miehelle ainoastaan rahojen tähden? Miehen täytyi omata sisäistä arvoa. Sitä tuskin voidaan lukea hänen syykseen, että hän oli vuokrannut sellaisen asunnon morsiammelleen. Kuinka hän olisi voinut tietää, millainen huone oli? Hyi, kaikki oli niin halpamaista, ja päihtymys, oliko se ehkä puolustus? Ainoastaan tyhmä puolustus, joka yhä enemmän alensi häntä. Viinassa on totuus, ja sen tähden olikin koko totuus tullut samana päivänä, nimittäin koko hänen kateellisen sydämensä kurjuus. Sillä saattaisi kai hänen, Rasumihinin suhteen, olla puhetta niin mielettömästä toivosta. Mitä oli hän verrattuna sellaiseen tyttöön? Hän, päihtynyt lavertelija ja rupattaja, oliko niin kyynillinen ja naurettava yhteys yleensä ajateltavissa? Rasumihin punastui epätoivosta näitä miettiessään. Ja vihdoin muisti hän sanoneensa, silloin kun he yhdessä eilen illalla seisoivat rappusilla, että emäntä tulisi mustasukkaiseksi Avdotja Romanovnalle. Se oli silloin aivan liian tuskastuttavaa. Täynnä raivoa iski hän nyrkkinsä kyökin lieteen, haavoitti kätensä ja särki kaakelin. Luonnollisesti ei näitä tyhmyyksiä saata tehdä olemattomiksi. Enpä edes voi hyvittää sitä, mitä olen rikkonut, jupisi hän itsekseen. Sillä ei kannata ajatella. Nyt on minun ainoastaan näytettävä mykän osaa ja vaieten tehdä velvollisuuteni. Ei pyytää anteeksi, eikä sanoa mitään. Kaikki on mennyttä. Siitä huolimatta tarkasti hän pukuaan huolellisemmin kuin tavallisesti. Hänellä tosin ei ollut muita vaatteita pukea päälleen, ja jospa hänellä olisi ollutkin, niin ei hän niitä innolla olisi ylleen pannut. Mutta ei missään tapauksessa käynyt päinsä näyttäytyä hävyttömänä. Hänellä ei ollut mitään oikeutta loukata toisten tunteita sitä vähemmin, kun he tarvitsivat hänen apuaan ja itse kutsuivat hänet luokseen. Sen tähden hän harjasi vaatteitaan niin huolellisesti kuin mahdollista. Hänen liinavaatteensa olivatkin sitä paitsi tavallisesti siistit, sillä kumminkin siinä suhteessa Rasumihinellä oli tapana pitää puhtautta silmällä. Tällä kertaa peseytyi hän myöskin huolellisemmin. Nastasia sai tuoda hänelle vielä vähän suopaakin. Hän pesi tukkansa, kaulansa ja kätensä. Mutta kun tuli kysymys siitä, ajaisiko hän partansa vai eikö, asettui hän itsepäisesti sitä vastaan. Antaa sen olla miten se on. Älkööt luulko, että ajaisin partani sen tähden. Ja sitä he aivan varmasti ajattelisivat. Ei mistään hinnasta. Hän, joka oli niin likainen ja kellaritapaan tottunut. Ja kaikesta tästä huolimatta piti hän itseänsä jotakuinkin kunnollisena ihmisenä. No, oliko tässä sitten ylpeilemisen varaa? Jokaisen velvollisuushan oli olla kunnon ihminen, ja vielä paljon suuremmassa määrässä kuin hän oli. Sillä hän tiesi, että oli saattanut itselleen rasitusta, joskaan ei juuri häpeällistä. Ja eikö hän jo usein ollut tuntenut halua, joka... Ja kaikki tämä oli nyt saatava yhteen ajatuksen kanssa Avdotja Romanovnasta. Helvetin tuuttiin kaikki. Nyt näytän vielä likaisemmalta, masentuneemmalta ja kärsivämmältä kuin muuten. Hänen näin itsekseen puhuessa tuli Sosimov, joka oli nukkunut Praskovia Pavlovnan vierashuoneessa hänen luokseen. Hän aikoi nyt lähteä kotiin, mutta tahtoi nähdä ensin sairasta. Rasumihin kertoi hänen nukkuvan kuin tukin. Sosimov antoi käskyn, ettei häntä häirittäisi ennen kuin itse heräisi. Hän lupasi taas tulla kello 11. Mahtaneeko hän olla kotona kun palaan, lisäsi hän.
Hitto vieköön, kuinka saattaisi parantaa, kun ei ole valtaa sairaan yli? Tiedätkö sinä, aikooko hän lähteä heidän luokseen, tai tahtovatko he tulla tänne? Luulen heidän tulevan tänne, vastasi Rasu-mihin, arvaten kysymyksen tarkoituksen. He luonnollisesti keskustelevat perheasioista. Minä lähden tieheni, mutta sinulla lääkärinä on luonnollisesti suurempi oikeus. En ole heidän rippi-isänsä, lähden heti tieheni. Sitä paitsi on minulla muutakin tehtävää. On seikka, joka minua huolestuttaa, sanoi Rasu-mihin tuskallisesti. Nimittäin, että minä liian paljon puhuin hänelle. Kerroin hänelle hölynpölyä, muun muassa, että sinä olit peloissasi siitä, että hän tulisi hourupäiseksi. Sitähän sinä löpertelit myöskin naisille. Tiedän, että olin niin tuhma, lyö sen tähden minua. Mutta sano minulle, uskoitko sinä itse niin myöskin? Tyhmyyksiä, sanon sinulle. Sinähän itse olit kuvaillut häntä monomaniksi, viedessäsi minut hänen luokseen. No, ja eilen annoimme vielä enemmän ravintoa hänen aatteilleen keskustellessamme maalarista. Se oli muuten hauska aine, kun muistetaan, että se juuri oli yhteydessä hänen hullujen aatteittensa kanssa. Jospa olisin tietänyt, mitä oli tapahtunut sillä kertaa poliisikonttorissa, ja että sellainen lurjus oli uskaltanut solvata häntä epäluuloillaan. En luonnollisesti olisi ryhtynyt hänen kanssaan keskusteluun. Näillä monomoneilla on omituinen kyky tehdä hyttysestä norsu. Mielettöminkin asia tuntuu heistä mitä luotettavimmalta totuudelta. Mikäli minä käsitän, alkaa asia käydä minulla jotenkin selväksi, sen mukaan mitä Sametov on minulle kertonut. Muistelen erästä tapausta raskain mielin. Se mies oli 40 vuotta, joka ei voinut sietää 8-vuotiaan pojan ilkkumista pöydän ääressä, vaan pisti hänet kuoliaaksi. Ja nyt täällä, tämä kohtaus, hän ryysyissä, hävytön poliisiupseeri, tauti tulossa ja sellainen epäluulo. On ilmeistä, että tämän täytyy tehdä voimakkaan vaikutuksen paatuneeseen, rajattomasti kunniantuntoiseen luulosairaaseen. Täältä meidän on ehkä etsittävä taudin lähtökohta. Helvettiin sellaiset. Mutta apropos, tuo Sametov on todellakin miellyttävä poika. Kaiken sen lorun, minkä hän eilen kertoi, olisi hän saanut jättää kertomatta. Sellainen lavertelija. Kenelle hän siitä puhui? Minulla ja sinulle. Ja Porfyriukselle. No, jos Porfyriuskin on kuullut sen, mitä hän se tekee. Mutta sano minulle, onko sinulla mitään vaikutusvaltaa heihin, hänen äitinsä ja sisareensa? He saavat olla sangen varovaisia hänen kanssaan tänään. He kyllä ymmärtävät toisensa, sanoi Rasu-mihin välinpitämättömästi. Mikähän se on, joka hänet on yllyttänyt Lushinia vastaan? Hän on varakas mies, eikä näytä olevan vastaan. Itsellään heillä ei tosin ole mitään. Mitä? Kuinka pälkähtää päähäsi kysyä minulta sitä, huusi Rasu-mihin hänelle harmistuneena. Kuinka saattaisin tietää, onko heillä mitään vai ei? Kysy heiltä itseltään, ehkä sen silloin sanovat. Hyi, olet välistä niin hullunkurinen. Tai onko se vielä eilistä humalaa? No, hyvästi, me tapaamme. Kiitä puolestani Praskovia Pavlovnaa yösiästä. Hän oli itsensä sulkeutunut, ja minun hyvään huomeneeseeni, jonka hänelle oven kautta huusin, ei tullut mitään vastausta. Kello 7 hän nousi ja antoi tuoda samovarin kyökistä käytävän kautta. Minulla ei ollut onnea nähdä hänen kasvojaan. Lyönnilleen kello 9 astui Rasu-mihin naisten luo. He olivat jo kauan kärsimättöminä odottaneet häntä ja olleet jalkeilla ennen kello 7. Synkkänä kuin yö, astui hän sisään, tervehti heitä moukkamaisesti ja suuttui luonnollisesti siitä. Mutta hän oli tehnyt laskunsa arvioimatta. Pulcheria Aleksandrovna ryntäsi häntä vastaan, tarttui hänen molempiin käsinsä ja oli vähällä suudella niitä. Rasu-mihin katsoi neuvotonna Avdotja Romanovnaan, mutta myöskin hänen kasvoillaan väikkyi sellainen ystävyyden ilmaus, niin vilpitön ja hänelle odottamaton kunnioitus, ilkkuvien katseiden ja salatun halveksimisen asemasta, joita hän oli kuvitellut, että hän melkein olisi pitänyt siitä, jos hänet olisi otettu vastaan haukkumasanoin. Tämä saattoi hänet liian araksi. Olihan onneksi keskustelun aihe tietty, ja hän kiiruhti käyttämään puheenvuoroa. Kuultuaan, ettei Rodia vielä ollut herännyt ja että kaikki oli kunnossa, selitti Pulcheria Aleksandrovna, että tämä oli hänelle sangen mieliksi, sillä hänellä oli vielä sangen paljon Rodian kanssa keskusteltavaa. Odottaessaan Rasu-mihiniä eivät he vielä olleet juoneet teetänsä ja pyysivät häntä sen tähden kanssansa juomaan. Soitettiin ja tilattiin teetä likaiselta, repaleiselta tarjoajalta, joka astui sisään. Pitkän odotuksen jälkeen tuotiin tee mitä likaisimmalla ja vastenmielisimmällä tavalla. Rasu-mihin seisoi jo valmiina mennäkseen ulos heidän isäntänsä kimppuun, mutta ajatteli Lushinia, vaikeni, hämmästyi ja oli viimeksi sangen iloinen, kun Pulcheria Aleksandrovna valtasi kokonaan hänet kysymyksillään. 3/4 tunnin ajan vastasi hän keskeymättä heidän kysymyksiinsä
ja hänen onnistui kertoa enemmän tai vähemmän tärkeät tapaukset Rodion Romanovitsin viimeisiltä elämänvuosilta, mikäli ne olivat hänelle tunnetut. Keskustelu loppui laajaan kuvaukseen hänen taudistaan. Erityisesti siitä, joka välttämättömästi täytyi salata, jätti hän kertomatta muun muassa kohtauksen poliisikonttorissa seurauksineen. He kuuntelivat innokkaina hänen puhettaan, mutta kun hän nyt jo luuli kertoneensa kaiken ja tyydyttäneensä kuulijansa, näytti siltä, että hän oli alun kertonut heille. Sanokaa minulle, minä pyydän teitä, mitä luulette? Suokaa anteeksi, enhän ensinkään muista nimeänne, kiirehti Pulcheria Aleksandrovna kysymään. Dimitri Prokofits. Siis, Dimitri Prokofits. Tahtoisin niin mielelläni tietää, mitä hän ajattelee ja aikoo. Se on, ymmärtäkää minua oikein. Kuinka pitää minun sanoa, ilmaistakseni ajatukseni selvemmin, mistä hän pitää ja mistä hän ei pidä. Onko hän aina yhtä ärtyisä? Mitä toivomuksia ja mitä toiveita hänellä on? Jos niin voin sanoa. Mitkä vaikutukset häneen erittäin koskevat? Sanalla sanoen, tahtoisin mielelläni... Oi äiti, kuinka voisi ihminen yhdellä kertaa vastata tähän, sanoi Dunja. Voi jumalani, kuinka olisin voinut silloin uskoa, että saisin nähdä hänet moisessa tilassa, Dimitri Prokofits. Se on hyvin luonnollista, vastasi tämä. Minulla varmasti ei ole äitiä, mutta setä, joka tulee tänne joka vuosi, ja melkein joka kerta sattuu niin, ettei hän tunne minua. Eipä edes ulkomuodosta, vaikkei hän olekaan tyhmä. 3 vuoden aikana, jonka te olette olleet erossa, on voinut tapahtua paljon. Mitä sanotaan? Olen tuntenut Rodionin 1,5 vuotta. Hän on synkkämielinen, kopea, äreä ja ylpeä. Viime aikoina, ehkä ennenkin, hän on muuttunut epäileväksi ja synkkämieliseksi. Hän on ylpeä ja hyvä. Hän ei mielellään näytä tunteitaan. Hän pitää parempana näyttelyä ankarana kuin esiintyä ystävällisin sanoin. Välistä hän taas ei ensinkään ole synkkämielinen, vaan jotenkin kylmä ja tunteeton, melkein armoton. On ikään kuin 2 vastakkaista luontoa vuoroonsa olisi hänessä voitolla. Usein hän on erittäin hiljainen, koskaan hänellä ei ole aikaa, tullaan aina sopimattomaan aikaan hänen luokseen, huolimatta siitä, että hän makaa aivan jouten, toimittamatta mitään. Hän ei pidä ilkkumisesta, ei sen tähden, että häneltä puuttuisi sukkeluutta, vaan pikemmin sen tähden, että hänellä ei ole aikaa sellaisiin poikamaisuuksiin. Jos hänelle jostakin puhutaan, ei hän kuuntele sitä loppuun. Mikä hetkeksi kaikkien toisten mieltä kiinnittää, se luonnollisesti ei liikuta häntä. Hän pitää itseään hyvin suuressa arvossa, ja kuten näyttää, ei syyttä ollenkaan. No, mitä vielä sanoisin? Toivon, että tulonne tekee hänen hyvän vaikutuksen. Jumala suokoon niin tapahtua, lausui Pulcheria Aleksandrovna, masentuneena siitä luonteenkuvauksesta, jonka Rasumihin oli hänen pojastaan antanut. Vihdoin uskalsi Rasumihin lähemmin katsoa Avdotja Romanovnaan. Keskustellessaan äidin kanssa oli hän rohjennut luoda ainoastaan aran katseen häneen. Avdotja Romanovna oli välistä istunut pöydän ääressä tahitarkkaavana, kuunnellut keskustelua. Sen jälkeen hän oli noussut ja tapansa mukaan käynyt edestakaisin lattialla kädet ristissä. Hänen huulensa olivat lujasti yhteen puristetut, kasvoillaan oli ajatteleva ilme. Ainoastaan silloin tällöin hän teki kysymyksen. Rasumihin saattoi molempien naisten puvuista ja muistakin tuntomerkeistä päättää, että he elivät köyhissä oloissa. Jos Avdotja Romanovna olisi ollut puettuna kuningattaren tavoin, ei hän ensinkään olisi pelännyt häntä. Mutta nyt, kun hän oli huonosti puettuna, ehkä juuri heidän kurjan asemansa tähden, oli hän huolestunut joka sanasta, joka liikkeestä, ja se luonnollisestikin oli hyvin masentavaa henkilölle, jolla kaiken päälliseksi oli sangen vähän itseluottamusta. Te olette kertonut minulle monta hauskaa piirrettä veljeni luonteesta, ja olette ollut näyttää minusta aivan puolueeton. Se on hyvä. Alussa luulin teidän katselleen häntä kunnioituksella, sanoi Avdotja Romanovna. Se näyttää minusta myöskin olevan oikein, että hänellä olisi naisolento luonaan, lisäsi hän ajattelevasti. Siitä en ole sanaakaan sanonut, sitä paitsi on kyllä mahdollista, että teillä on oikein, mutta... Mitä? Hänhän ei rakasta ketään. Ehkä ei tule koskaan rakastamaankaan, sanoi Rasumihin välinpitämättömänä. Tahdotteko sanoa, ettei hänellä ole kykyä rakastaa? Tiedätte kai hyvin, Avdotja Romanovna, että teillä ja veljellänne kaikessa on ihmeteltävää yhtäläisyyttä, puuttui Rasumihin äkkiä sanomaan, mutta samassa hän muisti, mitä äsken oli veljestä sanonut. Hän punastui ja tuli sangen neuvottomaksi. Avdotja Romanovna ei voinut olla äänensä nauramatta.
Te molemmat erehdyitte Rodian suhteen, sanoi Pulcheria Aleksandrovna vähän maireikkaasti. En puhu hänestä, Dunetska, sellaisena, jona hän nyt on, mitä Pietari Petrovits kirjoittaa kirjeessään, ja mitä me myös olemme luulleet, ei ehkä ensinkään ole oikein. Mutta ette voi kuvailla Dimitri Prokofiev, niin haaveellinen, tahi kuinka sitä sanoisin, kuinka muuttuvainen hän on. En koskaan ole voinut hänen luonteeseensa luottaa, en kertaakaan, kun hän oli 15 vuotta vanha. Vieläpä hän olisi valmis tekemään sellaista, jota ei kukaan ihminen ajattele. Meidän ei sen tähden tarvitse mennä kauaksi taaksepäin. Se on teille kyllä tunnettua, kuinka hän 1,5 vuotta sitten hämmästytti minua ja oli melkein saattaa hautaan, kun hän päätti mennä naimisiin tuon Sarnitsin hänen emäntänsä tyttären kanssa. Onko teillä ehkä jotakin lähempiä tietoja tästä jutusta, ehätti Avdotja Romanovna sanomaan. Luuletteko, jatkoi Pulcheria Aleksandrovna innokkaasti, että kyyneleeni, rukouksemme ja köyhyytemme, vieläpä kuolemani, voisi aikaan saada jotakin. Hän olisi levollisena sivuttanut kaikki esteet, mutta voidaanko sen tähden väittää, ettei hän pidä meistä? Hän ei ole koskaan puhunut kanssani tästä jutusta, vastasi Rasumihin varovasti. Mutta minä olen kuullut siitä jotakin itse Pashenka Sarnitsilta, joka sitä paitsi ei myöskään siitä mielellään puhu. Mutta se, mitä hän minulle puhui, oli todellakin erittäin kummallista. Mitä se oli? Mitä olette kuullut? Ehättävät molemmat naiset yhtä aikaa sanomaan. Asia itsessään ei juuri ole niin eriskummainen. Sain nimittäin tietää, että tämä avioliitto, joka oli päätetty, ja joka ainoastaan morsiammen kuoleman tähden estyi, ei ensinkään ollut Pashenka Sarnitsin toivomuksen mukainen. Sitä paitsi sanotaan, että morsian ei ollut kaunis. Väitettiin hänen olevan ruman ja sairaalloisen, ja naurettavan, mutta kuitenkin arvellaan hänellä olleen edullisiakin puolia. Ainakin on hänellä täytynyt olla muutamia, muuten olisi kaikki selittämätöntä. Mitään myötäjäisiä hänellä ei ollut, eikä Rodia luonnollisesti siihen katsonutkaan. On tosiaankin vaikea tuomita sellaisessa asiassa. Olen vakuutettu siitä, että hän myöskin ansaitsi Rodian rakkauden, sanoi Avdotja Romanovna. Jumala antakoon minulle anteeksi, mutta minä iloitsin silloin hänen kuolemastaan, vaikka en tiennyt, kumpi heistä olisi tehnyt toisensa enemmän onnettomaksi, sanoi Pulcheria Aleksandrovna, ja alkoi sitten alituisten keskeytysten vallitessa, ja sillä aikaa kun hän yhä katseli Dunjaa, joka ilmeisesti kiusasi häntä, jälleen kysellä siitä kohtauksesta, joka päivää ennen oli sattunut Rodian ja Lushinin välillä. Tämä kohtaus häntä eniten oli huolestuttanut. Hän oli levoton ja vapisi. Rasumihin kertoi vielä kerran kaikki, juurta jaksain, ja lisäsi sen loppupäätöksen, johon hän itse oli tullut. Hän syytti Raskolnikovia Pietari Petrovitsin loukkaamisesta ja katsoi hänen sairauttansa hyvin vähäpätöiseksi puolustukseksi. Hän oli jo ennen sairastumistaan päättänyt, lisäsi hän. Se on myös minun mielipiteeni, sanoi Pulcheria Aleksandrovna masentuneena. Muuten kummasteli hän sitä, että Rasumihin puhui niin varovasti, melkeinpä kunnioittavasti Pietari Petrovitsista. Tämän huomasi myös Avdotja Romanovna. Se on siis teidän ajatuksenne Pietari Petrovitsista. Pulcheria Aleksandrovna ei voinut olla hymyilemättä. Tyttärenne tulevasta miehestä ei minulla voi olla muuta ajatusta, vastasi Rasumihin. En sano sitä ainoastaan kohteliaisuudesta, vaan aivan yksinkertaisesti sen tähden, että Avdotja Romanovna itse vapaaehtoisesti on valinnut hänet miehekseen. Kun eilen niin pahasti puhuin hänestä, johtui se siitä, että olin liian juovuksissa, ja ilman tietoa ja ymmärrystä, niin vallan ilman tietoa ja ymmärrystä, olin vallan menettänyt järkeni. Ja tänään häpeän sen tähden. Hän punastui ja vaikeni. Avdotja Romanovna punastui myöskin, mutta ei katkaissut hiljaisuutta. Hän ei ollut virkkanut sanaakaan, kun oli puhe Lushinista. Mutta Pulcheria Aleksandrovna olisi näennäisesti älytön, jos hän ilman tyttärensä apua jatkaisi keskustelua tästä aineesta. Vihdoin päätti hän änkyttäen, vähän väliä luoden kysyvän katseen tyttärensä, tehdä huomautuksen, että oli seikka, joka erittäin raskaasti painoi hänen mieltänsä. Näettekö, Dimitri Prokofiev, alkoi hän. Eikö totta, Dunetsko? Voin olla aivan vilpitön Dimitri Prokofievia kohtaan. Luonnollisesti, äiti, vastasi Avdotja Romanovna painolla. Asia on tämä, kiiruhti äiti jatkamaan, ikään kuin tämä myönnytys olisi vierittänyt kiven hänen sydämeltään. Aamulla varhain saimme kirjeen Pietari Petrovitsilta vastaukseksi sen johdosta, että olimme ilmoittaneet hänelle tulostamme. Hänen olisi pitänyt eilen lupaustensa mukaan tulla meitä vastaan asemalle,
Mutta sen sijasta, että hän itse olisi tullut, lähetti hän palvelijansa seuraamaan meitä siihen huoneeseen ja käski sanoa meille, että hän itse tulisi luoksemme. Mutta sitten saapui tämä kirje, kuten sanottu, aikaiseen aamulla. On parasta, että itse luette sen. Siinä on eräs kohta, joka minua suuresti huolestuttaa. Löydätte sen kyllä. Ja sanokaa suoraan ajatuksenne, Dimitri Prokofiev. Te tunnette Rodion luonteen ja voitte parhaiten neuvoa meitä. Tahdon vain sanoa teille, että Dunja on tehnyt päätöksensä, mutta en vielä tiedä, minkä päätöksen minä teen. Odotin teitä. Razumihin avasi kirjeen, joka oli päivätty eilen, ja luki seuraavaa. Arvoisa rouva Pulcheria Aleksandrovna, minulla on kunnia ilmoittaa teille, että äkilliset odottamattomat tapaukset ovat estäneet minua tulemasta teitä vastaan asemalle. Siinä tarkoituksessa lähetän sen tähden luotettavan palvelijani sinne. Saan myöskin kunnian kieltäytyä tulemasta luoksenne huomisaamuna senaatin lykkäämättömien asioiden tähden, ja etten häiritsisi teidän ja poikanne tapaamista. Minulla on sen tähden kunnia käydä tervehtimässä teidän asunnossanne huomisiltana kello 7. Mutta suvaitsen lisätä sen hartaan pyynnön, että Rodion Romanovich ei ole saapuvilla meidän kohtauksessamme, sillä hän on loukannut minua sanomattoman epäkohteliaalla tavalla eilen käydessäni hänen luonaan, ja koska sitä paitsi haluaisin pyytää itselleni tarpeellista ja perinpohjaista selitystä eräästä asiasta, josta tahtoisin kuulla teidän mielenne. Minulla on täten kunnia huomauttaa teille, että jos minä pyynnöstäni huolimatta tapaisin Rodion Romanovichin luonanne, niin olisin silloin heti pakotettu lähtemään luotanne, ja silloin saatte syyttää itseänne seurauksista. Ilmoitan teille tämän sillä perusteella, että Rodion Romanovich, joka eilenkin käydessäni hänen luonaan, näytti olevan hyvin sairas, 2 tuntia myöhemmin oli entisellään. Silloin hän siis jo voi mennä ulos. Voisi siis nytkin käydä luonanne. Olen siitä aivan varmasti vakuutettu, nähdessäni hänet erään yliajetun, kuolevan juomarin luona. Tämän miehen tytölle, joka on tunnettu huonosta elämästään, on hän antanut noin 25 ruplaa, sanoen niiden olevan hautausta varten, mikä seikka minua suuresti ihmetytti, tietäessäni, miten suurta vaivaa teillä on ollut tuon summan hankkimisessa. Käytän tilaisuutta vakuuttakseni kunnioitettavalle Avdotja Romanovnalle erityistä myötätuntoisuuttani. Harras palvelijanne, P. Lushin. Mitä minun nyt pitää tehdä, Dimitri Prokofiev, alkoi Pulcheria Aleksandrovna melkein itkien. Kuinka voisin ehdottaa Rodian jäämistä kotiin? Eilen vaati hän itsepintaisesti meitä hylkäämään Pietari Petrovicin, ja tänään hylkäämme hänet itsensä. Hän kyllä kykenee tulemaan saadessaan tämän tietää. Miten käy sitten? Teidän pitää noudattaa kokonaan Avdotja Romanovnan tekemää päätöstä, vastasi Razumihin levollisena. Oi jumalani, hän sanoo. Jumalan ties, mitä hän sanoo. Hän ei kertaakaan puhu minulle. Mitä hän mielessään hautoo? Olisi parempi, sanoo hän. Se on, ei juuri parempi, mutta olisi, Jumala ties minkä tähden välttämätöntä, että Rodia tulisi tänne illalla kello 8, jotta saisivat tavata toisensa täällä. Minulla ei ollut aikomusta näyttää hänelle kirjettä, ja aioin teidän avullanne ja viekkaudella estää hänen tulonsa. Sillä hän on niin pikainen. En ensinkään käsitä, mikä se juoppo on, joka on kuollut, ja mitä sillä on ollut tekemistä tyttären kanssa, ja kuinka hän on voinut antaa tyttärelle nuo rahat, joita sinun on ollut niin vaikeata hankkia, lisäsi Avdotja Romanovna. Hän ei ollut täydessä järjessään eilen, vastasi Razumihin totisena. Jospa tietäisitte, kuinka kummallisesti hän jutteli eilen eräässä ravintolassa. Eilen illalla kotiin mennessämme kertoi hän minulle jostakin kuolleesta miehestä ja nuoresta tytöstä, mutta en ymmärtänyt sanaakaan siitä. Sitä paitsi olin itse eilen. On parasta, äiti, että menemme hänen luokseen. Sitten voimme päättää, mitä meidän on tehtävä. On myöskin jo aika, kello on yli 10, huudahti hän ja katsoi kaunista, emalioitua kultakelloaan, joka riippui venetsialaisista vitjoista hänen kaulassaan, mikä ei ensinkään ollut sopusoinnussa hänen vaatetuksensa kanssa. Se on varmaankin sulhon lahja, ajatteli Razumihin. On aika lähteä, Dunetska. Muuten saattaa hän luulla, että olemme vihaisia hänelle, sanoi Pulcheria Aleksandrovna liikutetulla äänellä. Näin sanoen heitti hän nopeasti kauhtanan ympärilleen ja asetti hatun päähänsä. Dunetska veti myöskin päällysvaatteen ylleen. Razumihin huomasi, että heidän hansikkaansa eivät olleet ainoastaan likaiset, vaan vieläpä rikkinäiset, mutta he kantoivat tuota kulunutta pukuaan erityisellä arvokkuudella, joka on harvinaista huonosti puetuille naisille. Razumihin katsoi kunnioittavasti Dunetskaan ja oli ylpeä siitä,
että sai seurata häntä. Jumalani, huudahti Pultseria Aleksandrovna. Kuinka olisin voinut koskaan ajatella, että olisin peloissani nähdessään jälleen poikani, oman rakkaan Rodiani. Olen todellakin peloissani, Dmitri Prokofitš, kohdatessani hänet, lisäsi hän luoden aran katseen Rasumihinin. Älkää olko surullinen, äiti, sanoi Dunja ja suuteli häntä. Luottakaa häneen, minäkin luotan. Oi jumalani, luotanhan minäkin, mutta en ole koko yönä nukkunut, jatkoi vaimoraukka. Ja kun vihdoin päivän valjetessa vaivuin uneksin minä manalle menneestä Marfa Petrovnasta, joka oli kokonaan valkoisin puettuna. Hän lähestyi minua, tarttui käteeni ja puristi päätään niin ankaran ja totisen näköisenä, ikään kuin olisi ollut vihainen jollekin. Oi jumalani, Dmitri Prokofitš, ette tiedä kai ensinkään, että Marfa Petrovna on kuollut. Sitä en tiedä. Kuka tuo Marfa Petrovna oli? Hän kuoli aivan äkkiä, ajatelkaahan. Odota, äiti, keskeytti hänet Dunja. Dmitri Prokofitš ei ole koskaan kuullut puhuttavan Marfa Petrovnasta. Onko se mahdollista? Suokaa anteeksi, Dmitri Prokofitš, mutta viime päivinä olen ollut päästäni aivan sekaisin. Pidän teitä ohjeenamme, ja sen tähden olin aivan varma siitä, että teillä on tieto kaikesta, mikä koskee meitä. Pidän teitä jo aivan meihin kuuluvana. Ette kai pahastu sen tähden, että sen sanon. Oi jumalani, miten on kätenne laita? Oletteko loukanneet itseenne? Kyllä, olen loukannut itseni, mutisi onneton Rasumihin. Minulla on usein tapana puhua liian avonaisesti ja sydämellisesti kansalle, niin että Dunja katsoo parhaaksi nyhkäistä minua välistä. Mutta jumalani, miten kurjassa hökkelissä Rodiani asuu. Tahtoisin ihmeekseni tietää, onko hän jo hereillä. Ja tuo vaimo, hänen emäntänsä pitää sitä huoneena. Mutta sanokaa minulle, Dmitri Prokofitš, miten käyttäytyisin tavatessani hänet. Älkää liian paljon kyselkö häneltä, jos huomaatte hänen olevan ärtyisellä mielellä, ja älkää kysykö, miten hän voi. Oi Dmitri Prokofitš, kuinka välistä tuntuu vaikealta olla äitinä. Kas niin, nyt olemme porrasten luona. Oi miten jyrkät nämä portaat ovat. Äiti, olette niin kalpea. Olkaa levollinen, pikku kyyhkyni, sanoi Dunja hellästi. Hänen täytyy tuntea itsensä onnelliseksi nähdessään sinut jälleen. Teidän luvallanne katson, onko hän valveilla. Naiset seurasivat hitaasti Rasumihiniä, joka juoksi edellä. Ehdittyään 5. kerrokseen huomasivat he emännän oven olevan raollaan ja jäisen, mustan katseen kohtaavan heitä. Sitten suljettiin ovi niin voimakkaasti, että Pultseria Aleksandrovna vaivoin pidätti hätähuutonsa.